Viktor, tervetuloa. Hauska nähdä sinua. Miten matka meni? Kiitos, oikein hyvin. Mitä teille kuuluu? No? Ei mitään erikoista. Entä sinulle ja perheelle? Kiitos, kaikki voivat hyvin ja lähettävät teille paljon terveisiä. Kiitos. No? Ota se laukku. Mennään. Auto on parkkipaikalla. Anna se laukku minulle. Viktor, onko sinulla nälkä? Söin aamiaista lentokoneessa. Sitten on korkea aika mennä syömään. Mutta minne mennään? Minne mennä? Jätetään auto tänne. Kävellään keskustaan. Kyllä sieltä jokin ruokapaikka löytyy. Mitä teille kuuluu? Ei mitään erikoista. Entä sinulle ja perheelle? Kaikki voivat hyvin ja lähettävät paljon terveisiä. Viktor, onko sinulla nälkä? Sitten on korkea aika mennä syömään. Jätetään auto tänne ja kävellään keskustaan. Kyllä sieltä jokin ruokapaikka löytyy.